Joo, sä voit luulla, että ihan mikä tahansa auto on hyvä, mutta mä sanon sulle, että E30-korinen M3 ja 2.7 tuplaturboa. Näillä mennään. Yeah! Come on! Oh yeah! Hei joo, mulla on saletisti kummin auto polttaa, vaik kummin poltto sinänsä on amatöörihommaa. Meikä polttaa vanteita, koska mulla on varaa autolla ajaa ja 400 kaahaa. Nimenä on Ari, alla niin on aina Pemari. Täydellinen auto, valtateiden kauhu. Mulla on metrin rantilla lippivanteet, enkelin silmät ja manuaalivaihteet. Nyt on aika näyttää mun ahtimia käyttää, näyttää miten huutaa mun hukkaputki hunajaa. Mulla on koneessa tänään kaikki osat kiinni, kullasta laakerit, hitanista akseli. BMW on valinta siis jälleen, nilsiästä kovioon ja takkas pitää jälleen. Hiuskarvaakaan ei mun kaaren väliin mahdu, nähdään valoissa, ai sulla on pelkkä lastu. Mulla on voimaa, kumi polttaa, yeah! Laitan Pemarin pelin, katota mihin se riittää. Kierrokset kaakkoon ja ahtoja lisää. Mulla on voimaa, kumi polttaa, yeah! Rajoitetta vasten aina 16 tonniin, kyllä tällä jaksaa koko illan jauhaa. Taas lähdetiimme mun pemukalla polttaa, Ipe on messisiona, Passatilla johtaa. Etuvedot on out, mutta joillekin ne käy, ketään ei näy, joten kaasujalka käy. Saanut kanoa mun Pemarista irti, hevosvoimii näin paljon eikä vielä nitrotkan kiinni. On saletisti kuumi turbottaja näillä mailla, ei vaan teillä vaan puhtaalla ahtovoimalla. Vieren tulen valois Audi puhkuen uhoo, melkein säälistä katson kuskin hikistä ruhoa. Mut pakkohan se on tässä pienemmille näyttää, kuka voi vaan käyttää tajunnan räjäyttää. Valo vaihtuu vihreäksi, tunnelma kireäksi, kun kaksi petoa kaahaa, mut toinen niistä laahaa. Ei voi kun ihastella mun Pemarin voimaa, varttimaili sekunnissa että tekee poikaa. Mulla on voimaa, kumi polttaa, yeah! Laita Pemarin pelin, katsotaan mihin se riittää. Kierrokset kaakkoon ja ahtoja lisää. Mulla on voimaa, kumi polttaa, yeah! Rajoitetta vasten aina 16 tonniin, kyllä tällä jaksaa koko illan jauhaa. Mirai, kato, Ari tulee. Hei, niin tuleekin. Ari hei, otat sä meidät kyytiin? Sorry ladies, nyt ei kyllä pysty mitenkään. On nimittäin menos mun vihreät pemupenkit täällä. Vaikka pelkän kyllä niillä taitaa koneet räjähtää. Ei voi käsittää miten mylly hyrätää, yeah. Pelkäsinkin väännöt yli 900, takapyörin 1500 hevosvoimaa. Vielä ois saumaa en kerennyt kun kakkosen laittaa. 8-vaihteisessa laatikos vielä ois ollut varaa, yeah. Mulla on voimaa, kumi polttaa, yeah! Aina Pemarin pelin, katsotaan mihin se riittää. Kierrokset kaakkoon ja ahtoja lisää. Mulla on voimaa, kumi polttaa, yeah! Rajoitinta vasten aina 16 tonniin, kyllä tällä jaksaa koko ilon jauhaa. Mulla on voimaa, kumi polttaa, M3 ratista saletisti heru, tää on mun all in. Pemuta ei mitään. Mulla on voimaa, kumi polttaa, yeah! Ottakaa opiksi, ostakaa kunnon auto, BMW ja tuplaturbo. Kuka on taas töhrinyt laatikoi? Voi vitja, en oo minä.